No niin, tervetuloa taas Sonja. Täällä pitkästä aikaa teen teille My Day, niin nähdään. Eli me päästiin just koulun pihalle ja nähdään. No niin, me saavuttiin just kotiin jo. No niin, toivottavasti tykkäsitte mun maideista kautta vlogissa, miksi nyt haluatte sanoa sitä. Ja nähdään sitten seuraavassa vlogissa kautta maideissa. Tänään oli päivä 12.3.2017 ja... siis 12.4.2017, niin. Mut nähdään. Moikka!